Vaikka vanhemmilla ikäluokilla on yleisesti nuoria enemmän rahaa, sijoittamisen aloittamista, korkoa korolle viestiä ja taloustaitojen opettelua on toitotettu erityisesti nuorille. Mutta missä ovat vanhemmille suunnatut koulutukset ja sisällöt? Tässä sarjassa paneudumme sijoittamiseen nimenomaan yli 50 näkövinkkelistä. Sarjan jaksot käsittelevät eläkesalkun rakentamista, perinnön sijoittamista, varallisuuden siirtämistä ja lahjoittamista, yrittäjän sijoituksia sekä lapselle säästämistä ja talouskasvatusta. Elämä saattaa heitellä ja siihen on hyvä varautua. Tässä jaksossa on tarkoitus syventyä erilaisiin asiakirjoihin, joita meistä suurin osa tulee tarvitsemaan. Tällä kertaa mulla oli ilo haastatella kahta Docuen raudanlujaa ammattilaista. Docue on suomalainen lakiteknologiapalvelu, josta löytyy maan kattavin valikoima juristien laatimia asiakirjamalleja. He Docuella uskoo, että jokainen voi laatia oman elämänsä tärkeät asiakirjat itse, kun käytössä on oikeat työkalut. Avioehdolla puolisot voivat sopia, miten heidän omaisuutensa jaetaan avioliiton päättyessä. Välillä avioehtoon liittyen näkee sellaista kommentointia, että avioehdon laatiminen olisi pirujen maalaamista seinille, mutta avioehdon laatiminen tai sen ehdottaminen ei ole itse asiassa epäluottamuksen osoitus avioliiton jatkumista kohtaan. Eli se avioliittohan päättyy joka tapauksessa joko avioeroon tai sitten siihen toisen puolison kuolemaan. Ja avioehdolla voidaan välttää monia sellaisia riitoja ja ongelmatilanteita, joita yleensä syntyy siinä vaiheessa, kun varallisuudesta ei sovita etukäteen. Avioehdon hyötyjen ymmärtämiseksi on ensin tärkeää tietää, että mitä tapahtuu, jos sitä avioehtoa ei ole. Eli aviopuolisoilla on lähtökohtaisesti avio-oikeus kaikkeen toistensa omaisuuteen. Avioliiton päättyessä joko avioeroon tai kuolemaan suoritetaan ositus. Ja tässä osituksessa käytännössä puolisoiden omaisuudet lasketaan yhteen ja jaetaan kahdella. Tässä tilanteessa se osapuoli, jolla on enemmän omaisuutta, joutuu maksamaan tasinkoa. Eli käytännössä lopputilanne on, että puolisoiden omaisuudet menevät tasaan. No, tämä voi johtaa ongelmatilanteisiin. Ajatellaan esimerkiksi sellaista tilannetta, että toisella puolisolla on yritys ja hänen pitäisi sitten suorittaa tasinkoa tälle vähemmän omistavalle. Yrityksen omistaja voi joutua myymään muuta omaisuuttaan, jotta hän voi sitten suorittaa tämän tasingon. Tai jos hänellä ei ole riittävästi varoja suorittaa tasinkoa, niin hän voi joutua luopumaan osasta yritystään, jolloin tämä entinen puoliso tulee sitten yrityksen yhdeksi omistajaksi, joka voi totta kai johtaa vaikeisiin tilanteisiin käytännössä siinä yrityksen hallinnossa. Avioehdossa voidaan sopia siitä, mikä omaisuus on avio-oikeuden ja sen puolittamisen piirissä. Avioehdosta on kuitenkin mahdollista tehdä oman näköinen. Eli siinä voidaan ottaa erilaisia ehtoja riippuen siitä omasta tilanteesta. Ensinnäkin voidaan sopia siitä, että soveltuuko se avioehto molempiin vai vain toiseen puolisoon. Sen lisäksi voidaan sopia, että mihin omaisuuteen avio-oikeus kohdistuu. Ja sitä omaisuutta voidaan jaotella erilaisiin osiin. Voidaan erotella esimerkiksi ennen avioliittoa hankittu omaisuus, avioliiton aikana hankittu omaisuus, perintönä saatu omaisuus, lahjana saatu omaisuus tai vaikka yritysvarallisuus. Sitten kolmantena avioehdossa voidaan sopia siitä, että missä tilanteessa se soveltuu. Eli voidaan esimerkiksi sopia, että avioehtoa sovelletaan ainoastaan avioerotilanteessa, mutta ei kuolematapauksessa. Kuten edellä kävi ilmi, avioehdolla voidaan poiketa lainmukaisesta omaisuuden puolittamisperiaatteesta. Tämän vuoksi avioehdon taloudelliset vaikutukset voivat olla merkittäviä. Ilman avioehtoa yksityissijoittaja voi menettää puolet sijoitussalkkunsa arvosta. Monesti itse hankittu omaisuus halutaan pitää itsellä, jolloin tämä omaisuuden puolittaminen voi johtaa epäreilulta tuntuvaan lopputulokseen. Sijoittaja voi esimerkiksi avioehdossaan sopia, että sijoitusvarallisuus jää avio-oikeuden ulkopuolelle. Verotuksen kannalta kannattaa erityisesti huomioida se, että mitä omaisuudelle tapahtuu toisen puolison kuollessa. Jos omaisuus siirtyy avio-oikeuden nojalla tasinkona, se on verovapaata. Mutta jos omaisuus taas siirtyy perintönä, siitä joutuu maksamaan perintöveroa. Esimerkiksi voidaan ajatella sellaista tilannetta, että on pariskunta, joka on tehnyt kokonaan poissulkevan avioehdon ja keskinäisen testamentin. Jos tämä ensimmäinen puoliso, joka kuolee, on varakkaampi kuin leski, niin normaalitilanteessa leskelle siirtyisi sen avio-oikeuden perusteella
tasinkona verovapaasti osa sitä omaisuudesta. Mutta koska heillä on ollut myös kuolemantilanteessa tämä kokonaan poissulkeva avioehto, niin siinä tilanteessa omaisuus siirtyy testamentin mukaisesti perintönä, jolloin siitä joutuu maksamaan perintöveroa. Eli kannattaa miettiä sitä kuolemantilannetta. Tyypillisesti avioehto laaditaan jo ennen avioliittoa, mutta vaikka sitä avioehtoa ei olisikaan laatinut ennen avioliittoa, niin ei ole liian myöhäistä, koska avioehdon voi laatia missä vain vaiheessa avioliittoa, jopa juuri ennen eroa. Tämä tietenkin edellyttää, että puolisot ovat yhteisymmärryksessä. Sellainen takaraja kuitenkin on, että se avioehto tulee laatia ennen kuin avioero laitetaan vireille käräjäoikeudessa. Avioehto tulee rekisteröidä Digi- ja väestötietovirastossa ja he ei enää sen jälkeen sitä rekisteröi, kun avioero on laitettu vireille. Tässä yhteydessä ositussopimuksella viitataan vapaamuotoiseen sopimukseen, joka voidaan tehdä avioliiton tai avoliiton päättymisen varalta. Ositussopimus on hyvä vaihtoehto avioparien lisäksi avopareille, jotka eivät voi tehdä avioehtosopimusta. Ositussopimuksessa voidaan sopia, mitä konkreettista omaisuutta kumpikin puoliso saa erotilanteessa. Avopareille tämä on tärkeää esimerkiksi, jos on tehty jotain isoja yhteisiä hankintoja, kuten asunto. Lisäksi ositussopimuksessa voidaan sopia lasten huollosta, asumisesta, tapaamisoikeuksista tai yhteisessä kodissa asumisesta. Ositussopimus ei korvaa avioeron yhteydessä tehtävää ositusta. Avioerotilanteessa on suorittava ositus, jossa puolisoiden omaisuus tasataan ja tästä tehdään sitten osituskirja. Avioliiton päättymisen varalta tehtyä sopimusta voidaan kuitenkin soveltaa osituksen esisopimuksena. Eli avioeron vireille tultua puoliset voivat ilmoittaa, että he soveltavat tätä aikaisemmin tehtyä ositussopimusta. Tämä helpottaa järjestelyjä avioerotilanteessa. Omaisuuden osalta sovittaessa ositussopimuksessa voidaan sopia omaisuuden konkreettisesta omistusoikeudesta. Eli puoliset voi sopia esimerkiksi, kumpi saa erotilanteessa pitää yhteisesti ostetun asunnon. Sen sijaan avioehtosopimuksessa voidaan sopia siitä, millainen omaisuus ylipäätään kuuluu avio-oikeuden ja puolittamisen piiriin. Jos aviopuoliset haluat antaa yksityiskohtaisempia määräyksiä siitä, että kumpi puoli saa mitäkin omaisuutta, niin silloin ositussopimus on hyvä vaihtoehto myös aviopuolisoille. Moni on kuullut edunvalvontavaltuutuksesta, mutta ei tunne teemaa kovin hyvin. Ikääntyminen, onnettomuus tai sairastuminen voi olla hankala tilanne, jos olet aktiivinen sijoittaja. Edunvalvontavaltakirjalla voit valtuuttaa läheisesi tai muun henkilön edustamaan itseäsi tilanteessa, jossa et siihen sairauden, vanhuuden tai muun vastaavan syyn vuoksi enää itse pysty. Edunvalvontavaltuutus sekoitetaan usein yleiseen edunvalvontaan. Edunvalvontavaltakirjalla varmistat, että asioitasi hoitaa yksilöllisesti joku läheisesi, johon luotat. Jos taas sinulla ei ole edunvalvontavaltakirjaa ja menetät yllättäen toimintakykysi, voit päätyä yleisen edunvalvonnan asiakkaaksi. Yleisellä edunvalvojalla on monesti useampi sata asiakasta, jolloin yksilöllinen asioiden hoitaminen on liki mahdotonta. Yleisen edunvalvojan toimivalta on myös huomattavasti rajatumpi kuin edunvalvontavaltakirjan mukaisen valtuutetun. Tämä koskee myös niitä tilanteita, joissa edunvalvojaksesi määrätään läheisesi. Jos esimerkiksi sairastut ja nykyinen kotitalosi ei enää sovellu asumiseesi, on yleisen edunvalvojan haettava kiinteistön myyntiin erillinen lupa viranomaiselta. Tässä voi mennä useampi kuukausi. Edunvalvontavaltakirjassa voidaan poiketa tästä kiinteistön myynnille asetetusta lupavaatimuksesta ja määrätä, että edunvalvontavaltuutetulla on oikeus myydä kiinteistöjäsi ilman erillistä lupaa. Tämä nopeuttaa ja helpottaa valtuutetun toimintaa huomattavasti. Edunvalvontavaltakirjassa määritellään, mitä toimia valtuutettu saa tehdä valtuuttajan puolesta. Valtuutetulle määrättyjen tehtävien joukkoa kutsutaan valtuutetun kelpoisuudeksi. Kaikki toimet, jotka valtuutettu tekee valtuuttajan puolesta, sitovat valtuuttajaa niin kuin hän olisi ne itse tehnyt.
Tämän vuoksi on tärkeää, että sekä valtuuttaja että valtuutettu ymmärtävät, mihin kaikkeen edunvalvontavaltakirja antaa oikeuden. Edunvalvontavaltakirjassa erotellaan tyypillisesti taloudelliset asiat ja henkilöä koskevat asiat, kun määritellään valtuutuksen laajuutta. Taloudellisilla asioilla tarkoitetaan yleisesti kaikkea talouden ja omaisuuden hoitoa. Taloudellisia asioita koskevan valtuutuksen nojalla valtuutettu voi esimerkiksi tehdä kauppoja valtuuttajan puolesta, sijoittaa tämän omaisuutta tai hoitaa eläkeasioita. Henkilöä koskevilla asioilla viitataan yleisesti muihin kuin valtuuttajan omaisuutta koskeviin asioihin. Esimerkiksi hoitotoimenpiteistä päättäminen tai asuinpaikan valinta lukeutuvat tähän kategoriaan. Edunvalvontavaltakirja mahdollistaa järkevän ja vastuullisen sijoittamisen, vaikka et enää itse pystyisi hoitamaan sijoituksiasi. Valtakirjalla voit vaikuttaa siihen, miten sijoituksiasi hoidetaan. Voit joko sisällyttää yksityiskohtaisia ohjeita valtakirjaan tai antaa luotettavalle valtuutetulle laajemman harkintavallan sen suhteen, miten sijoituksiasi hoidetaan. Edunvalvontavaltakirja on erityisen tarpeen aktiiviselle sijoittajalle, jonka salkussa voi olla jatkuvia toimenpiteitä ja transaktioita vaativia tapahtumia. Ilman edunvalvontavaltakirjaa sijoitusten hoitamiseen tarvitaan yleinen edunvalvoja, jolla ei ole aikaa tai resursseja osakekurssien seurantaan tai transaktioiden tekemiseen. Tähän tehtävään sopiikin parhaiten läheisesi, joka tuntee sinut ja sijoitusstrategiasi. Edunvalvontavaltakirja myös mahdollistaa sujuvamman ja nopeamman asioinnin pankin kanssa sekä mahdollistaa tarvittaessa omaisuuden myynnin tai lahjoittamisen. Yleisellä edunvalvojalla ei ole koskaan oikeutta lahjoittaa päämiehensä omaisuutta. Sen sijaan edunvalvontavaltuutettu voi valtakirjaan otetun määräyksen perusteella tehdä yksilöityjä lahjoituksia, eli esimerkiksi antaa merkkipäivälahjoja läheisillesi. Valtuutettu ei kuitenkaan saa olla esteellinen, eli valtuutettu ei voi antaa lahjoja itselleen tai omille läheisilleen. Näitä tilanteita varten valtakirjaan kannattaakin nimetä perheen ulkopuolinen esteetön varavaltuutettu. Tavallisten merkkipäivälahjojen lisäksi annettavat lahjat voivat olla suurempiakin. Tärkeintä on, että lahjan perusteet on riittävän tarkasti yksilöity valtakirjassa. Edunvalvontavaltakirjaan voidaan esimerkiksi ottaa määräys, jonka perusteella valtuutettu saa lahjoittaa valtuuttajan omaisuutta niin usein ja paljon tämän perilliselle kuin verovapaasti on mahdollista. Tällä saadaan vähennettyä perillisten perintöveron määrää ja hyödynnettyä edunvalvontavaltakirjaa tehokkaasti myös perintöverosuunnittelun välineenä. Edunvalvontavaltakirja on laadittava silloin, kun olet sillä tavoin terve, että kykenet ymmärtämään valtakirjan merkityksen. Edunvalvontavaltakirjaa ei siis voi laatia enää siinä vaiheessa, kun olet menettänyt yllättäen toimintakykysi esimerkiksi muistisairauden vuoksi. Edunvalvontavaltakirjaa ei voi laatia liian aikaisin. Sille voi tulla yllättävä tarve, vaikka olisitkin hyvässä kunnossa. Tarvittaessa edunvalvontavaltakirjaa voi muuttaa tai päivittää niin kauan kuin olet toimintakykyinen eikä valtakirja ole vielä astunut voimaan. Edunvalvontavaltakirja laaditaan tulevaisuuden varalta. Se tulee voimaan vain siinä tapauksessa, jossa tulet kyvyttömäksi hoitamaan asioitasi esimerkiksi vanhuuden tai sairauden vuoksi. Tässä tilanteessa edunvalvontavaltakirjan vahvistamista haetaan Digi- ja väestötietovirastolta, joka vahvistaa sen lääkärin lausunnon perusteella. On siis hyvin mahdollista, että pysyt toimintakykyisenä läpi elämäsi, eikä valtuutusta tarvitse missään vaiheessa ottaa käyttöön. Se toimiikin ikään kuin vakuutuksena niitä tilanteita varten, joissa asiat eivät mene toivotulla tavalla. Testamentti mahdollistaa omaisuudestasi määräämisen kuolemasi jälkeen. Jos lakimääräinen perimysjärjestys ei vastaa tahtoasi, on testamentti ainoa tapa muuttaa sitä. Luonnollisesti voit myös tehdä testamentin, vaikka haluaisit, että omaisuutesi jaetaan lain oletussääntöjen mukaisesti, jos haluat korostaa juuri kyseistä järjestystä viimeisenä tahtonasi. Voit myös asettaa tarkempia ehtoja, kuten ettei perillistesi aviopuolisoilla ole avio-oikeutta jäämistöösi.
Yleinen harhaluulo on, että aviopuolisot perivät automaattisesti toisensa. Näin on kuitenkin vain siinä tapauksessa, ettei ensiksi kuolleella puolisolla ole lapsia. Ja avopuolisot taas eivät missään tilanteessa peri toisiaan ilman testamenttia. Jos siis puolisot haluavat jättää perintöä eloon jääneelle puolisolle, edellyttää se yleensä testamentin tekoa. Keskinäinen testamentti soveltuu niin avio- kuin avopuolisoillekin. Sillä voidaan turvata puolison asema ensiksi kuolleen puolison jälkeen määräämällä, että ensin kuolleen puolison omaisuus siirtyy joko kokonaan tai osittain eloon jääneelle puolisolle. Myöhemmin molempien kuoltua omaisuus siirtyy eteenpäin joko lakimääräisen perimysjärjestyksen mukaisesti tai testamentissa asetettujen määräysten mukaisesti. Lakiosalla tarkoitetaan rintaperilliselle varattua vähimmäismäärää perinnöstä. Lakiosaan oikeutettuja rintaperillisiä ovat perittävän lapset ja jos joku heistä on kuollut, hänen lapsensa ja niin edelleen. Lakiosa on puolet siitä perintöosasta, joka perilliselle lain oletussääntöjen mukaan kuuluisi. Jos esimerkiksi perittävällä on yksi lapsi, joka ilman testamenttia perisi kaiken, on lakiosa tällöin puolet koko jäämistön arvosta. Jos esimerkiksi jäämistön arvo on 100 000 euroa, on lakiosan suuruus tällöin 50 000 euroa. Testamentissa on mahdollista määrätä, että testamentin tekijän rintaperilliset saavat ainoastaan lakiosansa. Vain hyvin poikkeuksellisesti rintaperillisen voi tehdä kokonaan perinnöttömäksi. Usein varsinkin keskinäisissä testamenteissa testamentin tekijät esittävät toiveen, etteivät lapset vaatisi lakiosaansa vielä ensin kuolleen puolison jälkeen lesken vielä eläessä. Tämä on kuitenkin vain toive, jota lasten ei ole pakko kunnioittaa. Toivetta kannattaakin tehostaa määräämällä, että mikäli lapsi toiveesta huolimatta vaatii lakiosansa, menettää hän oikeuden muuhun perintöosaansa. Testamentin avulla sijoittaja voi turvata, että pitkään kerrytetty omaisuus säilyy perheessä. Otetaan esimerkiksi tilanne, jossa sijoittaja omistaa sijoitusasunnon, joka hänen kuolessaan siirtyy perimysjärjestyksen mukaisesti hänen ainoalle lapselleen. Jos lapsi on naimisissa tai menee myöhemmin naimisiin, on hänen puolisollaan ilman mahdollista avioehtoa avio-oikeus kaikkeen lapsen omaisuuteen, siis myös sijoitusasuntoon. Jos lapsi ja puoliso eroavat ja lapsi olisi enemmän omistavana osapuolena velvollinen suorittamaan tasinkoa toiselle puolisolle, saattaa lapsi joutua luovuttamaan tasinkona osuuden sijoitusasuntoon. Tämän tilanteen välttääkseen testamentin tekijä voi ottaa testamenttiin määräyksen, jonka mukaan mikään häneltä testamentin saajalle siirtyvä omaisuus ei ole avio-oikeuden alaista. Tätä niin sanottua vapaa-omaisuusmääräystä käytetäänkin lähes poikkeuksetta testamenteissa. Testamenttia tehdessä kannattaa huomioida myös verotuskysymykset. Moni siirtää omaisuuttaan esimerkiksi suoraan lapsenlapsilleen. Tällä vältetään yhden sukupolven perintövero, koska omaisuus ei missään vaiheessa kuulu välissä olevalle lapselle. Sekä lapset että lapsenlapset kuuluvat samaan veroluokkaan, joten perintöveron suuruus on sama. Erona on se, maksetaanko vero yhteen vai kahteen kertaan. Perintöveron määrään voidaan vaikuttaa myös määräämällä, että testamentin saaja, kuten leski, saa omaisuuteen omistusoikeuden sijasta vain hallintaoikeuden. Hallintaoikeuden haltijan ei tarvitse maksaa saamastaan omaisuudesta perintöveroa, koska perintöveron maksaa omistusoikeuden saaja. Tässä tapauksessa myös omistusoikeuden saajien, kuten lasten, perintöveron suuruus on pienempi hallintaoikeuden seurauksena. Elämän yllätyksellisyyden vuoksi testamentti on viisasta laatia hyvissä ajoin. Joka tapauksessa se tulee laatia vielä silloin, kun pystyt ymmärtämään testamentin merkityksen ja seuraukset. Testamenttia ei siis voi laatia enää siinä vaiheessa, kun olet menettänyt toimintakykysi esimerkiksi muistisairauden vuoksi. Tarvittaessa testamenttia voi päivittää tai muuttaa. Ajan saatossa oma viimeinen tahto voi muuttua esimerkiksi muuttuneen elämäntilanteen tai parisuhteen vuoksi,
ja tässä tilanteessa testamenttia on syytä tarkistaa.